mielenkiintoisin juoma oli semmoinen, että se oli semmoista niin kuin hevosenmaitoviinaa. Mm. Ei ollut ihan kauhean vahvaa, mutta tosi semmoinen jogurttinen ja hapan maku. Okay. Se oli yllättävän hyvää, tykkäsin kyllä. Okei. Okay. Ehkä me voitaisiin yrittää joskus tehdä. Etsitään joku hevonen ja no voi. Lypsetään. Mä luulen, että se on maito kuin maito. Niin, niin. Haluatko, että mä leikkaan tuon pois vai onko se? Niin, mun mielestä meni hyvin. Niin, se oli oma tulkinta. Kyllä. Joo, mä muistan, että sä kerroit joskus, että sulla oli vähän jotenkin erikoinen asumisjärjestely siellä. Ai niin. Jotenkin sulla oli jotenkin erikoisessa paikassa sun huone siellä. Joo, joo, siis toi farmilla asuttiin ihan siinä hostelleissa vaan. Mm. Ja siellä oli... Olikohan meitä 12 henkeä samassa huoneessa nukkumassa. Mm. Siinä ei ollut mitään, se oli ihan semmoista hostellielämää, mutta sitten kun loppui se kausi, että ei ollut enää mitään voimittavaa, niin sitten lähdettiin pois farmilta ja ajettiin Sydneyyn. Ja siellä sitten muutin yhteisasumaan näiden tällaisten tyyppien kanssa, jotka oli kanssa ollut siellä farmilla töissä aikaisemmin. Että niillä oli jotain yhteisasumusta. Ja. Se oli ehkä saattoi olla kenties laiton kämppä. Mm. Silleen, että siinä oli se omistaja. Ja se omistaja vuokrasi sitä kämppää meille. Silleen, että aina maksettiin käteisellä. Silleen, kahden viikon välein rahat kerättiin johonkin semmoiseen kuppiin siellä. Mm. Kämpässä ja sitten se omistaja kävi hakemassa ne. Mm. Ja se oli, olikohan sitten kolmio. Siinä oli keittiö, olohuone ja kaksi makuuhuonetta. Mm. Ja sitten molemmissa makuuhuoneissa nukkui 4 ihmistä punkkasängyissä. Ja sitten siinä oli yksi semmoinen siivouskomero, mikä oli kanssa. Mm. Yhden hengen huone. Se taisi olla joku 2x1.5 metriä ehkä. Mm. Ja se siitä maksoi vähän ekstraa. Se oli 360 taisi olla viikko siinä jaetussa huoneessa ja siivouskomerossa oli 400. Okay, mä olin sitten onnekas, että mä sain sen siivouskomeron itselleni. Okei, siellä oli omaa rauhaa. Joo, kyllä. Joo. No sen verran, että se oli itse asiassa ihan kuitenkin olohuoneen vieressä, että jos niin kuin tässä olisi vaikka telkkari ja ihmiset katsoo tuosta telkkaria, niin sitten siivouskomero niin on tuossa ihan niin kuin telkkarin vieressä. Okay. Ja sitten mullakin oli siellä kaupungissa, mä pääsin töihin riisikakkutehtaaseen siivoojaksi. Ja mun työt alkoi puoli kuusi joka aamu. Ihan järjetöntä. Ei kun kuudelta. Kuudelta alkoi työt, mutta mun piti herätä ennen 5. Ja sitten siinä oli ihmiset katsomassa. Siis no, ne nyt vietti iltaa ja katsoi telkkaria koko yön. Ei mulla ollut mitään järkevää korvatulppasysteemiä, niin sitten vaan siinä makasin ja toivon, että nukahtaisinpa. Mm. Totuiko sä siihen meluun sitten pikkuhiljaa vai? En mä koskaan tainnut kunnolla tottua siihen, mutta siis tarpeeksi. Ja silloin oli vieläkin nuorempi kuin mitä nyt olen. Ne. Niin silloin varmaan vaan jakso paremmin myös. Niin. Että vaikka nukkuisi joku reilu 6 tuntia per yö, niin sitten pystyi kuitenkin tekemään. Olisi ollut puoli vuotta. Ei kun reilu puoli vuotta, ehkä 7 kuukautta taisin olla siellä riisikakkutehtaassa töissä. Joo. Sä oot vähän lyhyempiä aikoja niin kuin matkustanut muissa maissa myös. Oliko se niin, että sä oot Japanissa tehnyt jonkun pidemmän reissun? Joo. Taisi olla 2.5 viikkoa suurin piirtein. Joo. Se oli kätevää, kun siellä farmilla, missä mä olin poiminut kesäkurpitsoja, niin sitten siellä oli myös japanilaisia tyyppejä, jotka palasivat Japaniin. Ja sitten kun olin lähdössä Australiasta takaisin Suomeen, niin halusin käydä monessa maassa siinä matkalla. Ja yksi niistä oli Japani. Ja sitten nämä 3 tyyppiä asuivat kaikki eri puolilla Japania. Sitten mä kävin jokaisen niiden luona. Mm.
käymässä. Ja siinä vaiheessa en tiennyt, että japanilaiset on ihan hirvittävän vieraanvaraisia ihmisiä. Että niin. Että siellä niin kuin oli, että vieras ei maksa yhtään mistään. Että ihan kaikki tarjottiin. Me en olettanut sitä ollenkaan. Okay. Mut vietiin jopa kylpylä lomalle viikonlopuksi. En tiennytkään. Tiedän, että japanilaiset on yleisesti tosi kohteliaita ja huomaavaisia ihmisiä kyllä. Mietin, että jos ne joskus tulee tänne, niin sit munkin pitää varmaan tarjota kaikki. Niin. Vai haluaa ne nähdä vaan eurooppalaista kulttuuria silleen, että ei, en tarjoa mitään. Niin, ehkä näin. Mut nyt mulla on ainakin tommonen mukava sohva, mihin voi majoittaa. Joo. Siinä pystyy nukkumaan jo. Joo. Ja Japanissa itse asiassa yksi vielä mielenkiintoinen juttu oli, että yksi näistä tyypeistä, joiden luona olin käymässä, niin oli töissä siis asfalttimiehenä käytännössä. Eli niin rakentaa teitä, rakentaa ja kunnostaa autoteitä. Joo. Niin teki yötöitä ja sitten mä olin sen luona muistaakseni 3 päivää vai 4 päivää eli 3 yötä. Ja sitten yksi yö oli sellainen, että se ei ollut saanut sitä vapaaksi. Vaan sillä oli töitä silloin. Niin sitten heti kun se haki mut lentokentältä, niin se kysyi multa, että haluatko Ari tulla töihin 1 yöksi mun kanssa tekemään tietää. Sitten oli, joo, miksei. Ja sitten soitti pomolle ja sen pomolle se oli ok. Niin sitten sinä yönä sitten me ajettiin pimeässä meidän autolla jonnekin kokoontumispaikalle ekana, missä niin en puhu yhtään japania oikeastaan. Mutta ymmärsin sen verran, että mun pitää olla siellä autossa piilossa sillä aikaa, kun nää käy joltain isolta pomolta hakemassa sen, mikähän se on, tehtävänannon. Ja sitten, että tärkeintä on, että mua ei näy missään, että mä en ikään kuin edes ole täällä. Ja sitten sen jälkeen mä ajettiin sinne tietyömaalle, missä oli semmonen joku 200-300 metrin pätkä, mitä me sitten lähdettiin asfaltoimaan. Siinä meidän ryhmässä olisiko ollut 10 tyyppiä ja niistä 10:stä 2 oli sellaisia, jotka oli selkeästi nuorempia kuin muut. Eli ne oli ollut muutamia kuukausia siinä työssä ja sitten niillä oli ihan hirveä kiire kaikkialle koko ajan. Et siinä vaiheessa kun lähdettiin viemään semmoisia kartioita siihen tielle, että tässä tehdään työtä, niin ne otti niitä syliä ja lähti juoksemaan ja sitten asettamaan niitä ja aina kun sitten tehtiin jotain työtä, niin oli koko ajan niin lapiot valmiina siinä, että mitä nyt tapahtuu, että saako tehdä jotain. Ja kuulemma, jos ne ei tee tälleen, niin sitten voi hyvin saada potkut. Okei. Tälle mulle sanottiin. Joo. Niiden pitää olla erittäin aktiivisia siinä alkuvaiheessa ainakin. Joo, okei. En ole kuullutkaan tämmöisestä. Mutta sain. Tein kuitenkin töitä siellä. Aika yksinkertaista semmoista. Lapiolla vaan heitin sitä asfalttiainesta sinne koneeseen. Joo. Ja sitten yön lopuksi sain ruskean kirjekuoren, jossa oli palkka. Okei. Mihin se palkka sitten kului? Tai mitäs hauskaa te teitte siellä Japanissa? No varmaan jotain semmosia energiajuomia tai jotain, mitä urheilujuomia tuli ostettua aina karaoke- ja olutiltojen jälkeen. Ja parasta oli mun mielestä tommonen, olisiko sulla jopa korealainen barbecue, mutta Japanissa. Ja se oli vaan jotenkin niin hyvää, mä en ymmärrä, niin. Miten ne osas, siis siinähän on se keittolevy meidän pöydässä. Ja sitten sinne tuodaan ruokaa pöytään ja sitten me itse paistetaan, mutta mä en ymmärrä, se oli jotenkin niin älyttömän hyvä. Mä en tiedä tähänkään päivään mennessä. Olen yrittänyt kokea samaa, mutta ei onnistu. Okei, joo. Mä voisin kysyä vielä tuosta Mongolian matkasta. Oliko siellä hauska tai mielenkiintoinen reissu? Joo, oli. Se oli kanssa tää samaa reissua kuin toi Japanin matka, eli Australiasta kotimatkalla Suomeen. Pysähdyin myös Mongoliassa. Ja
mentiin kaverin kanssa sinne. Ensinnäkin se, että pääs Mongoliaan, niin piti olla viisumi. Ja viisumia varten piti olla joku paikallinen, olikohan se suosittelija tai sponsori tai joku paikallinen, joka niin, ikään kuin kutsuu sinne maahan. Okay. Ja se oli silloin, se oli matkatoimisto. Olikohan se niin, että sille maksettiin vähän rahaa ja sitten ne kutsui meidät sinne. Okay. Ja Mongoliasta ensin mentiin Ulaanbaatariin, eli sinne pääkaupunkiin, jossa asuu. Muistaakseni puolet mongolialaiset asuu siellä samassa kaupungissa, joka on vuorten tai kukkuloiden ympäröimä ja kaikki saasteet kerääntyy sinne ja poltetaan paljon avotulia ja on voimaloita ja kaikkea tuommoista. Mun tietääkseni se on maailman niin saastuneimpia kaupunkeja. Okei, okay, yeah. Mutta sitten ei oltu siellä pitkään, vaan lähdettiin aavikolle. Eli etsittiin sieltä kaupungista semmoinen matkanjärjestäjä ja sitten niin seuraavana päivänä vaan lähdettiin kohti aavikkoa. Yeah. Mentiin eka bussilla 8 tuntia vai 10 tuntia etelään ja siellä sitten nukuttiin yksi yö ja sen jälkeen lähdettiin semmoisella maasturilla ajamaan sitten sinne erämaahan. Ja Mongoliassahan liikkuminen ja ajaminen on tosi vapaamuotoista, että siellä esimerkiksi niin kuin mun mielestä ei ollut mitään virallisia teitä välttämättä, vaan mekin ajettiin niin kuin virallista tietä ja sitten jälkeen jossain vaiheessa vaan käännyttiin pois siitä tieltä ja mentiin sinne maastoon, lähdettiin ajamaan syvemmälle. Ja siellä päästiin ratsastaa kameleilla, todella haisevia ja semmosia niin kuin huonosti kammattuja eläimiä. Ei niitä olisi tarvinnutkaan kammata, mutta se oli jännä, kun koski niiden turkkiin. Siinä oli hirveästi semmoisia kaikkia kikkareita, mitä niin kuin oli kertynyt niiden turkkeihin. Mutta tosi kivoja ratsastaa. Okay. Sitten siellä oli hiekkadyynejä, joka päälle oli äärettömän raskasta kiivetä. Okay. Et siis aina kun astuu yhden askeleen ylöspäin, niin sitten valuu vähintään puoli askelta alaspäin. Ja sitten aina ylös vähän. Okei. Okay. Kyllä sinne ylös loppujen lopuksi pääsi, mutta se oli ihan kaameeta. Joo, oliko tämä mitä vuoden aikaa? Lokakuuta. Joo. Eli ei ollut mikään kesä, ei ollut enää, mutta ei myöskään ollut tullut lunta vielä. Muistaakseni siellä oli aika viileitä iltaisin. Joo. Ja asuttiin semmosissa, siellä aavikolla asuttiin semmosissa jurtissa. Eli niiden semmoisten paimenten kodeissa, mikä on niin kuin suuri teltta ja siellä on sisällä kuitenkin huonekaluja ja on takka ja sängyt ja kaikki ja keittiökin taisi olla. Ja sitten vähän niin kuin vuoden aikojen mukaan niin saattaa sitten kerran vuodessa pakata kaikki kamat kasaan ja muuttaa johonkin toiseen paikkaan, niin taas pystyttää sen sinne ja sitten kaikki eläimet tulee mukana. Joo, se hevosia ja niitä kameleita. Joo, niitä siellä muistaakseni oli. Mitähän? Mä en itse asiassa muista tarkalleen, mikä se niiden yleisin eläin oli, mitä niillä siinä oli. Mutta sen muistan, että mielenkiintoisin juoma oli semmoinen hevosen maidosta niin kuin käyttämällä tehty alkoholi. Et se oli semmoista niin kuin hevosen maitoviinaa. Ei ollut ihan kauhean vahvaa, mutta tosi semmoinen jogurttinen ja hapan maku. Okay. Se oli yllättävän hyvää, tykkäsin kyllä. Okei. Okay. Ehkä me voitaisiin yrittää joskus tehdä. Etsitään joku hevonen ja lypsetään. Mä luulen, että se on maito kuin maito. Niin. No joo, tässä on ollut mielenkiintoisia tarinoita. Haluatko vielä kertoa nopeasti, että mitä sä teet elämässä ja vapaa-ajalla, jos haluat jakaa meille? No nyt on silleen, ei ole tollasia pidempiä matkoja nyt tiedossa. Jos lähden, niin sitten on varmaan jotain vähän lyhyempää. No itse asiassa kesällä olisi tavoitteena lähteä Yhdysvaltoihin vaeltamaan 1,5 kuukaudeksi. Semmoista Continental Divide Trail
reittiä jatkamaan, mitä mä aloitin jo. Aloitettiin kaverin kanssa, mutta se on 4000, yli 4000 kilometriä pitkä, niin sitä ei päässyt kerralla läpi. Niin, niin nyt pitäisi mennä jatkamaan sitä. Niin, oliko se viime kesänä, kun te aloititte sen? Niin, vuosi sitten kesällä. Joo. Eli, joo. Eli siitä olisi nyt sitten noin 2 vuotta. Joo. Ja muuten sitten tykkään videopeleistä, haluaisin pystyä pelaamaan niitä enemmänkin, mutta tuntuu kuitenkin, että jostain niin kuin aika ei vaan riitä aina, mikä on niin kuin harmillista. Mutta myös ihan ok, että tulee sitten pelattua jalkapalloa ja pyöräytyy paljon. Ja... Mitä videopelejä sä tykkäät pelata? Mä tykkään nyt, jos se on joko tosi hyvä tarinallinen peli tai sitten semmoinen tosi immersiivinen. Ehkä viimeisen parin vuoden mieleenpainuvin peli on toi Outer Wilds, jossa mä en ole ikinä kokenut niin paljon olevani avaruudessa ja avaruusaluksessa. No ehkä mä en spoilaa siitä pelistä mitään, mutta semmoinen tietty avuttomuuden tunne tulee siellä avaruudessa. Ja on tosi haavoittuvainen olo kanssa, että, että on semmoinen pikku rakettikoppero, missä lennetään, ja sitten jos lähtee sen ulkopuolelle, niin sitten on aina kovassa vaarassa. Sitten on vaan semmoinen avaruuspuku ja siinä on jonkun verran polttoainetta ja happeja. Sitten jos joutuu tosi kauas siitä omasta avaruusaluksesta, niin voi käydä hirveitä. Okei. Joo, tää on aika erikoinen kokemus varmaan. On. Harvemmin vastaavissa tilanteissa on varmaan joo. Oikeassa elämässä. Niin, parhaat on videopelit, missä pystyy kokemaan tuollaista jotain, mitä ei muuten elämässä pysty kokemaan. Ja sä soitat nokkahuilua myös. Kyllä. Haluaisitko sen jakaa meille? Haluan. Mä yritän soittaa 3 eri kappaletta. Hoitan eka Titanicia. Tää on kaikille teille faneille. Tätä pidemmälle en ole päässyt tässä vielä. Okay. Sitten mä olin kanssa Taru Sormusten herrasta vähän opetellut sitä Hobbit-tilan laulua. Mites se menikään? Ei, ootapa, uudestaan. Ja viimeiseksi, tämän muistan kaikista huonoita, mutta mä koitan soittaa vielä paljon onnea vaan, jos se onnistuu. Tähän on hyvä lopettaa. Haluatko sä, että mä leikkaan tuon pois vai onko sä? Niin, mun mielestä meni hyvin. Niin, se oli oma tulkinta. Kyllä. Joo. Se oli rehevä suoritus. Joo, kiitos tästä. Muista kysyä Paulikilta sitten jotain sponssirahaa tai vähintään kahvia, jos se näkyy tässä videolla. Joo, mä yritän saada tän. Sitten sä voit seuraavaan videolla sitten, hei! Sponsor time, Paulikin kahvit. Ja nyt takaisin videoon. Joo. Ehkä seuraavalla kerralla. Joo. Kiitos. Pitää varoa, ettei tänne jää mitään kameroita pyörimään nyt, kun alan private-aikaani, yksityisaikaani viettämään. Paljastuu kauheuksia. Joo.